1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Vaihto 1-3. Kaksi kolme. Vaihto 4-2. Vaihto 3-4. Vaihto 5-3. Vaihto 4-5. Stroke. Vaihto 6-4. Vaihto 5-6. Vaihto 7-5. Kahdeksan kuusi. Yhdeksän kuusi. Yhdeksän kuusi. Oikea puoli. Stroke. Vaihto. Syötön vaihto, mä sanoin äsken väärin, se on nytten 6-9. Kyllä mä ainakin näen merkannut tänne. Mä siis äsken sanoin väärin, että pisteet, että se on. Joo, okei. Okay. Elikkä 6-9. Siis tämä kai kuuluu. Sori, mä luvun kovempaa. Seitsemän yhdeksän.
Vaihto 10. Vaihto 10. 10-7. Vaihto 80. Yhdeksänkymmenen. Erää Pennanen, 11-9. Pelataan toinen erä. Pennanen syöttää 0-0. Yksi nolla. Vaihto 1-1. Väärin. Vaihto 2-1. Kolme yksi. Neljä yksi. Viisi yksi. Vaihto 2-5. Vaihto 6-2.
Vaihto 3-6. Vaihto 7-3. Kahdeksan kolme. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme, rapallo. Räpennän. Pelataan kolmas erä. Pennanen johtaa 2-0, 0-0. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Vaihto 2-3. Kolme kolme. Neljä kolme. Neljä kolme. Joo.
Vaihto 4-4. Vaihto 5-4. 5-4. Kuus neljä. Seitsemän neljä. Vaihto 5-7. 6-7 vasen puoli. Seitsemän seitsemän. Vaihto 8-7. 8-8. Kymmenen kahdeksan, erää pallo. Erää Koskinen.
Pelataan neljäs erää. Koskinen syöttää 0-0. Yksi nolla. Vaihto 1-1. Vaihto 2-1. Kolme yksi. Vaihto 2-3. Kolme kolme. Neljä kolme oikealta. Vaihto 4-4. Viisi neljä. Vasen puoli. Kuusi neljä. Seitsemän neljä. Vaihto 5-7. Vaihto 8-5. Väärin. 9-5. Kymmenen viisi, eräpallo.
Erää Koskinen 11-5. Pelataan viides erä. Koskinen syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Vasain puoli. Vaihto 1-3. Vaihto 4-1. Vaihto 2-4. Vaihto 5-2. Pelataan let. Vaihto 3-5. Piste siis.
4-5 vasemmalta. Vaihto 6-4. Vaihto 5-6. Kuusi kuusi vasemmalta. Seitsemän kuusi. Vaihto 7-7. Kahdeksan 7. Vaihto 8-8. Yhdeksän kahdeksan vasemmalta. Väärin. 10-8 ottelupallo.